Mä ajattelin, kun mä selitän aina kaikkea paskaa, se on vaan semmoinen niinku turha, että ei sitä välttämättä tarvitse sanoa. Mä en sano sit mitään. Sanoit pikkukuva. Oopas sitä nyt tänään tosi tommonen vihane. Mitä tykkäsitte meidän ulkoiluvideoista? Tuossa tuli pari tommosta ulkoliikuntavideoa. Tai ei nyt silleen, sillä nimellä, mutta oltiin vähän pilkillä ja sitten itse asiassa se toinen video ei ollut kyllä mikään ulkoliikuntavideo. Se oli vaan, että mitä tehdä talvella, mutta kuitenkin. Saatko sen kuvan laitettu? Tää ei oo superstara vlogaaja. Jatka sä sitä somettamista, niin mä alan tossa pellaa. Kuule, sun valmentajat käski tänään olla valvomatta myöhään. Tähän ja lähtee varmaan baariinkin vielä tänään. Mikäs sä? No fucking gun! Piece of shit ass bullshit. 4-3. Vittu mä kuolen. En mulla ole lasen. Katsotaan mitä tää ei tekee. Sä teet jotain sä yrität tehdä jotain hämärää. Tästä paska niin yritinkin, mä koitin mistä vähän kylmä. Äijä ei oo kauhean kyllä tarkkaa. No ihan hyvä vaan. Yleensä perjantaina saunutaan paljon. Kuka antoi sulle oikeuden kuvata mun kultakelloa? Jees, aitoa kulta. No ei tietenkään, mutta semmoseen herra jumala varo. Ai. Tässä on kyrpää, kun on ihan vitun valtava. Sä jotenkin häiritset mun keskittymistä ihan hitosti. Näytti seivi. Halo? Kuulu mitä sanoit. Saamme keskittyä tähän peliin, ettei se tule kolmatta täällä, josta häviää. Ei kun neljäs. Joo, pelaa vaan. Ei onneksi häiritse yhtään. Tässä on se mikki päällä vaan. Mä vittu puhuu mulle, niin sä vaan kuule. Mä voin vaan puhua sulle ja sä et puhu mulle yhtään sanaa. Ei vaan kivi jätkä. Halo! Mä näytin muna. Puhakka hei. Kamera. Toivottavasti tää paistais jostain toi kikkeli kun tästä lähtee varmaan nyt mainoksi. No, mitäs siitä? Morjesta. Oh, mikä vilahti? Vilahti munalla. Joo. Okei. Päivää. Simma. Huh, täällä on vähän. Täällä on aika vilahti. Vähän viileäkö. Mä menen nyt kattolle. Joo. Mitä ei tekee? Tässä on ihan mukava istua. Sitä nyt tuolella tarvii aina istua. Sun täytyy lainaa mulle nyt boksereet. Tossa mun omat on tuolla vähän likasena. Kelpaaks ne? Nää on silkkibokserit. Niin se on rammakoi. Mitäs täällä tapahtuu? Jotain munia. Jotain munaa. Selvä. Pizzaa. Arvaa mikä munien tulee. Ville ja Heini. Ei. No? Kolumbuksen muna. Kolumbus. Mm. Hyvä muna. Ai mitä? Tuli varmaan verta. Hyvän näköinen pizzapala. Tiedetään tää jää aika. Ruoka. Hei. On suhteellisen hyvä. Normaalisti. No. Lähdettäis tästä pian baariin. Kyllä, tai nyt me niinku aloiteltais. Ei tänään nyt ei vaan mennä. Ei tää on tämmönen yleensä tuli perusteli. Mut melkein perusteli. Minkä? Se vetää vaikka kerran turpaa. No älä nyt vittu vedä mua kerran turpaa. Ihan niinku muuten vaan vetäis vaan kerran turpaa. Aivan sairas äijä. Yks KPL turpaa vetoa. Aivan sairas äijä. Totta se vaikuttaa kun ei pääse baariin. Ei mitä vittua nytte? Perjantai illa huumaa saatana. Ai mitä? Siitä sulle huumaa. No sä oot kyllä aika läskiä ja pizza on 4 ediä. Kaatunut tölkki tossa. Eiköhän tää ollut tässä. Mä jätän sut pelaamaan ja mä tuun pelaamaan sunkaan kotona. Mä ajattelin, että jos mä jäisin pelaamaan tähän, mutta ei ole niin kiva pelata kahdestaan tässä, että mieluummin sitten vaan mikrofonin kanssa. No niin, siitä sitten. Bokserit kantoon ja menos. Mä en muuta ottanut puu. Onko mulla avaimet? Moiska.
taas. Mäkin tuun kohta. Joo, mä nähdään kohta. Mitä? Älä sano yhtään mitään. En mä olin vaan. Mitä? Joo! Sano!